No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin selittää teille tämmöisestä aiheesta kuin karma. Ja tää on tämmönen juttu, josta on selitetty monissa näissä uskonnollisissa teksteissä. Mutta mä ajattelin nyt selittää teille tämmösen mun oman ajatuksen siitä, että miten tää karma ylipäätänsä toimii. Ja mä ajattelen tätä silleen, että karma on vähän niinku semmonen pyörä. Ja ne teot, mitä sä teet, niin tavallaan pistää sen pyörän pyöriin johonkin suuntaan. Ja sit jos ajatellaan tämmöstä, että jos sä teet niinku jotakin tekoja, jo että se karma on niinku periaatteessa hyvää, niin sit se aiheuttaa sen, että se pyörä niinku pyörii silleen positiivisempaan suuntaan. Ja se ongelma karmassa on just se, että se mitä sä teet tässä hetkessä, niin vaikuttaa vasta niin kuin tulevaisuudessa. Esimerkiksi jos sä ajat niin kuin pyörällä ja jos sä lopetat vaikka sen polkemisen ja sä huomaat, että se pyörä menee itsestään eteenpäin, niin samalla tapaa niin kuin tässä meidän fyysisessä elämässä, niin me vähän niin kuin pyöritetään sitä pyörää tässä fyysisessä elämässä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun me kuollaan, niin sitten se meidän karma, niin sanotusti, ne meidän teot jatkaa niin kuin periaatteessa sit niin kuin ikuisuuteen siitä. Mikä meinaa sitten sitä, että se, mitä niin kuin tämä elämä on esimerkiksi, niin saattaa riippuu paljon siitä, että mitä sitä aikaisemmin on tullut, kun sulla tätä elämää on ollut. Ja tämä tarkoittaa sitä, että miten sä tätä niin kuin sun karmaa voit muuttaa, niin eikä sun pitäisi ainakin olla läsnä nyt. Ja sit sä voisit niin kuin tavallaan kääntää sitä suuntaa. Eli samalla tapaa, kun jos sä oot hirveän kauan veivannut jotain asiaa niin kuin huonoa suuntaa, niin voi olla, että sitä on vaikea kääntää niin kuin toiseen suuntaan siinä vaiheessa. Mutta loppujen lopuksi siellä on vaan joku semmoinen niin kuin, semmoinen tekijä, joka silleen hamsterin lailla pyörittää sitä karmaa niin kuin aina vaan eteenpäin. Ja se ei ole niin kuin huono asia, se niin kuin tämä juttu itsessään, vaan se on enemmänkin se sisältö, että mitä niistä teoista sille tavallaan ehkä seuraa. Mutta tässä pitää ymmärtää semmoinen asia kanssa niin kuin luovuudesta, ja mä selitän tämän kanssa yhdessä toisessa videossa, mutta mä nyt selitän sen, että te voitte miettiä teidän omaa karmaanne, mutta te voitte myös miettiä sitä, että mikä on ihmisten oman luovuuden osuus. Eli te voitte miettiä sitä, että onko sun teoilla, jotka aiheuttaa seurauksia toisten ihmisten elämässä tai tässä maapallossa ylipäätänsä tai miten tahansa, niin johtuuko niiden tekojen, tai että onko niiden tekojen seuraukset sun omia, että onko tää sun karmaa. Niin, tämä onkin se just se hankala kysymys, koska tämä karma on ajatuksena ylipäätänsä hirveän sellainen, että tämä on sun vastuulla. Että ei ole kenenkään toisen syy. Tämä on sun vastuulla, tämä kääntää parempaan suuntaan. Että tätä ei kukaan toinen voi sun puolesta tavallaan tehdä. Niin, tämä on hyvä kysymys, mutta sitten voi ajatella silleen, että se, että joku ihminen esimerkiksi on siinä mielessä niin kuin luovasti ajatteleva ihminen, että se voi nähdä joku tilanteen, joka on näennäisesti, ehkä pinnallisesti vähän niin kuin huono juttu, mutta sitten voi kääntää se ympäri silleen, niin kuin, että tästä voi tehdä jotain hyvää, niin tarkoittaako tämä niin kuin sitä, että jos se tilanne on jonkun ulkopuolisen tekijä aiheuttama, jos se on vaikka joku ihminen, niin tarkoittaako tämä silloin sitä, että se ihminen on luonut itsellensä huonoa karmaa sen tilanteen tehdessään sulle, vai tarkoittaako tämä sitä, että sä oot luonut hyvää karmaa niin kuin periaatteessa itsellesi, koska sä oot kääntänyt sen tilanteen niin kuin ympäri. Että onko mikään teko hyvä tai huono,
niin riippuuko se vaan siitä, että miten sä periaatteessa sen itse niin kuin spinnaat, niin sanotusti. Et se on tosi hyvä kysymys, sitä voi niin kuin miettiä. Tietenkin on semmosia tavallaan tekoja, jotka on silleen niin kuin hirveän niin kuin hankalasti niin kuin ymmärrettävistä tältä niin kuin tasolta, mutta jos kysymys olisi esimerkiksi siitä, että mikä olisi hyvä esimerkki. Jos sä nyt haluat olla semmoinen pyhimys, joka nyt auttaa kaikki joka tilanteessa ja muuta, niin jos esimerkiksi jossakin tilanteessa et auta jotakin ihmistä, mutta se aiheuttaa sen, että se rupeaa ajattelemaan sitä tilannetta silleen, niin kuin, että se rupeaa analysoimaan syvällisemmin sitä, että mitä sillä tällä hetkellä on. Ja sitten, että miten se osaisi sitä hyödyntää ehkä jotenkin eri tavalla, niin tarkoittaa sitä sitä, että se mitä sä oot tehnyt, niin on tavallaan niin kuin, huono vai hyvä teko, vai sit mitä. Niin tää taas sit on, niin kuin, tää on, niin kuin aika monimutkainen, on niin kuin aika monimutkainen kysymys. Tässä mennään just vähän semmoisen moraalisen niin kuin suhteellisuuden niin kuin puoleen tavallaan silleen, että jos meillä on joku ihminen, jolla on ihan vitun nälkä, ja sit vaikka sulla olisi ruokaa, niin sä et anna sitä sille, niin te voitte tavallaan miettiä silleen, että onko tämä nyt sit tavallaan niin kuin hyvä teko, että voit sä silleen niin kuin sanoa, että no nyt sit sä saatit keksiä tavan, niin kuin, jolla se niin kuin saa sitä itsellensä. Niin mä ajattelisin, että toi on vähän sen typerä tapa kuitenkin kelata niin kuin tätä juttua, koska siinä sä annat niin kuin ylimääräistä lisäarvoa niille tarpeille. Niin kuin, että sä periaatteessa luot niistä tarpeista, jotka on vaan niitä tarpeita, niin sä luot niistä semmoisen niin kuin, vähän niin kuin Jumalan kuvan. Niin kuin sille, että nälkä on vähän niin kuin siinä, että sä niin kuin, tavallaan asetat sen nälän niin kuin, semmoiseksi niin kuin arvokkaammaksi asiaksi kuin mitä se itsessään niin kuin silleen on. Sama niin kuin silleen, ymmärrätte. Et siinä mielessä mä ajattelen silleen, että tämä asia tulee myös katsoa siltä tasolta, että mikä on fyysistä, mikä ei ole fyysistä. Tämähän vaatii jo henkistä niin kuin kehitystä ihmiseltä. Eihän monet ihmiset eivät pysty tämmöiseen. Joka tapauksessa. Kiitos, että katselitte. Tässä oli tämmöinen ajatus siitä, että mitä on karma. Ja miettikää tätä seuraava kerran, kun teette jotain ylipäätänsä. Mutta loppujen lopuksi kyse on siitä niin kuin luovuudesta kanssa tässä elämässä hirveän vahvasti, että mitä te osaatte tehdä niin kuin asioista. Tämä vaatii teidän pääkopalta niin kuin jotakin, mutta se, että jos teillä ei sitä ole, niin onko tästä kysymys niin kuin jostain karmasta? Hyvin pitkälti mahdollista. No miten te voisitte saada luovuutta? Minkälaisia tekoja pitäisi tehdä? Pitäisikö tehdä ensiksi niin kuin ymmärtää sitä, että mitä se on? Ja et esimerkiksi siinä tilanteessa, jos te näette jonkun ihmisen, joka on selkeästi luova tyyppi, niin jos te siinä vaiheessa olette vaan siellä, että no ei tästä tyypistä tule mulle mitään hyötyä, mäpä lähden tästä tuhlaa elämään johonkin kapakkaan. Niin, jos te teette tälleen, niin kuvitteletteko te, että se teidän niin kuin tulevaisuudessa te tuutte niin kuin tavallaan itse olemaan jollain tapaa luovia? Eli se kanssa, että minkälaisten ihmisten kanssa te olette tekemisissä, niin tulee vaikuttaa teidän niin kuin karmaan kanssa jotenkin. Eli se, että kuka sä olet, niin saattaa olla sellainen asia, joka riippuu siitä hyvin pitkälti, että minkä asioiden kanssa olet silleen tekemisissä. Joo, kiitos, että katselit.